Jaha, päivä. Vettä sattaa. Uskosiako sitten? Joudunko minä kolariin? Joo, kaapassa tuossa pyörähin pikaisesti jo. Sitä ennen pyörähin pikaisesti tuossa lasiliikkeellä. Kiveen iskemään silloin ikkunaan nasahti tähän punaiseen mersuun. Äsken tuli mieleen, että pitääpä perhana käydä kysäisemässä, että mitenkäs se on se lasin korjuu. Kun mulla se lasivakkutus tässä on kuitenkin, niin no nehän korjas samoin tee. Mä niinku hetken istuskelin ja oottelin siinä, niin lasihan oli valmis. SK Lasi Iisalami. Homma näkyy pellavan loistavasti. Sehän on lasivakkuutus. Jos on, niin sehän on korjaushan on aina ilmanen ja onko se sitten jos lasi vaihtoon mennä, niin se taitaa olla onko se 200 se oma vastuu? Ei oo yleensä mulla aattoissa ollut näitä lasivakkuutuksia, mutta tähän silloin otin jostain syystä höyrähin silloin. Ja no varmaan siis kun oli niin edullisen oloinen, olihan silloin kun muutaman 10 vuoteen, niin ehkä siksi. No hyvähän tuo oli, niin sai lasiin korjattu. Ja ei siinä sitä reikkeä näe. Taikka tuo reikä on ollut kiveen iskemään, niin kuin tiedätte. Joo. Tiiseli ei haise. No pikkusen se semmonen vanhan tiiselin katku tietysti on, mutta mulla nyt siihen vähän noita lääkkeitä on tuossa mukana, niin jos tuo sai vähän niinku herkiä, niin katsotaanpa ja laitellaan liäkkeet suolleen tyrkätään, niin ruppaako se tokenemaan. On märkeä, kyllä jaksaa joka päivä sattoja. No ei, kai sille mahan mitään. Ensi viikollahan tosiaan tiedotus näytti, että ihan lämmintä keli. Ja sehän alkaa ensi viikolla se kesäloman toinen pätkä, niin sehän on ihan jees. Joo, pitkästä aikaa puhelimella kuvasta tässä niinku ajaessa. Ei jopa yllättää mullahan se magneettitellinkin oli tuohon, mutta se on siellä Varkkumersun kyyvissä ja se on sillä tytöillä ajuussa ja aato on missä liekki. Ai niin, noita lampujapa en muista. Perhana, minä motonetillä kävin, mutta kylläpä jäi polttimot tuossa ostamatta. Oi vitsi minun kanssa. Jos tietokone kaipoo lisää muistia, niin kyllä kaipois tämäkin kovaa levy vähän jotain puuttaista tai jotain perkelettä. Eli joku virus tulla otassa varmaan nakertaa minun aivoja. Onko tässä joku tihi tai tuo sait-tunnisti, kun se on siinä vaan. Välillä kiihyttää viputusta. Joo, no ei tämä enempää tätä jyrryytystä, kun tuo äänenlaatu nyt ei hirmu hyvä ja paras välttämättä ole. Aatossa jyrissee niin paljon, että eikö tuolla väliin. Imukupin jälki on tuossa. Tai tuommoinen, ei tuo imukupin jälki varmaan ole. Mitenkä ne tekee sen? Jonkun vaakkumi, eikä se nyt ties siihen, vaan mitenkä ne tekee sen korjaaksi. Enköhän ängätä kahtomaan sinne hallin puolelle. Joo, vaan nytpä minä ajelen tässä pihaan.
Satteesta ja synkkä se on vaan tukeli. Ei maha mitään. Joo, on se tällä ilo kyllä ajella, kun kulutuslukemat on noin pienet. Ei varmaan pian ihan paikkoissa, mutta kyllä ne aika hyvin suuntia antaa. Ei täällä niin paljon tarvitse tankata mitä esimerkiksi se kompressorimersu. Vanha paska, mutta kulutus on semmonen ihan mukava. 5 litran kantturoilla se pyörii. Joo, tuli tuosta mieleen tuosta kulutuslukemasta, niin jonkun verran tullut katsottua aina noita sähköautoukkoinnin videoita, niin kun pajan miehellä on sähköauto ja Laari Halista tullut katsottua kanssa ja naarattaa ne kommentit aina tosiaan siellä kun esimerkiksi tämmösiä, että on sähköautollakin ihme romuja kun virta loppuu, niin ei sillä tiedä sitten yhtään mitään. No en minä tiedä, jos polttoainekin autosta loppuu, niin kyllä se matkanteko silloin loppuu. Samaa tätä range jutuista perkele, kun aina pitää laturissa pitää niitä aatoja, mutta pitäähän sitä käydä aattoa aina tankkoomassakin. Ja toisaalta tankkaa se ei onnistu kotona, mutta sähköauton latta se onnistus kotona. No se on, bensalänkkarit on henkeä ja verren bensaukkoja. Kyllä minä jos mahdollista olisi, niin varmasti laittaisin sähköauton, ei puhetta. Nimenomaan tää sähköauto. Näille minun ajuille niin olisi ihan omia. Minä en aja kuin töihin ja kotiin ja siinä ne minun ajut on. Päivän se vajio 50 kilometriä, niin eihän parempaa vaihtoehtoa ois. Mutta siihen nyt on nyt jonkunlaisia esteitä siihen auton hommoamiseen, niin joutuu ajamaan vanhoilla Mersuilla. Onhan näillä ilo tietysti ajella. Huippuvehkeet. Vittu 4,9 pyörähti mittariin kulutuslukemaksi. On halappoa tämäkin. Dieselverro kun aivan tarvis maksua. Ei itkettäis yhtään. Jaha, sitten ostokset poikkeja. Katsotaan kohta niitä dieselin käryestojuttuja. Sittarissa kävin. En osaa muualla käydä edelleenkään. Jaha, kastuitko? Mitäs roskat roskiin mennessä? On synkän näköistä, on tuolla, mutta tuolta aurinkopilkistä. Aurinkopilkistä. Teikäs tämä? Joo. Mennäänkö kätsi kissakarvinen? Mites heenneet ja mä se sisään. Tapas eliksiiriä tuosta ja lähdetään Mersua kahtoon. Mersua myy katella. Kuvaanpahan nyt puhelimella oviliimin, niin ei tule huikeita laatueroja. Tässäpä meidän lääkettä on. Hajuongelmia. Apple. Saataisiko me tämä yhdellä kädellä? Jattit osaa yhdellä kädellä tehdä niitä hommia hirmu hienosti. Että kun voivat kaiken yhdellä kädellä. Tarkoitin, että niillä ei ole aina telinettä välttämättä mukaan. Teinkäs tämä aakisu? Yhdellä kädellä. Tämä aaki. Ja tämähän pitää kokonaan tätä pois ottaa. Ei sitä laiteta mitenkään muuten.
Mihinkäs tämä pannaan teillä haisemaan? Perinteisesti tuonne peiliin katsellaan. Eihän tuu saatana veny. No nyt. Ei haise diiseli muutos ennen. Haissoo tuo Abel. Joo, tuollapa on sitten toinen. Raitisilman suodat ja vaihdetaanpa sekki. Missä se kahva on? Tuota eliksiiri. Tuossa jossain se on se monttu, mutta eipä sitä ennen. Jossain tuossa näkyy rinkula. Ei näe mitään. No, mitenkä tämä on ylösty? Yhdellä. Joo, ei siellä ole, silloin puhaltelin tuolta ne poikki, ne rippeet tuolta, niin ei siellä ole lisseekään yhtä. Semmonen tässä on semmonen pien kärtsy on, mutta ei tiedä missään näe kyllä. Dieseli. No, seurataan tilannetta. Nyt raikkari vaihtamassa uustun. Yhdellä kädellä. Tämähän ei vanhaakaan oo, kun silloin uusasin tämän, mutta onhan se vähän dieselille ehkä. Pannaan uusi. Perkele kun ruppee sataa. Eikä ruoin. Pelottele. Ei, kyllä se ruppee nyt sateelle. Voi hyvänen ai. No voi hyvä juusto. Ei, kyllä tässä nyt kastuu. Perkele. Turvaan tänne No nyt kastuu jo verhoilu. Nyt kastuu konehuonekin, kun on pelti auki. Voi. Voi isä. Kahvikuppi kuotu. Vähän pelti kiinni. Jes vähän tuohon pienempään asentoon, niin se ei niin ole. Pannaan pienempään. Voi kun sateelle. Ei kun nyt ruppaa vettä tulee. Voi vittia. Hyvä etten kastu. No. Vaihdetaanpa nyt tässä sitten. Hirmuinen romina rupais käymään. Satelee, ropisee, pili pom. Minne työmäni? Kysy sinä essiin jotain. Nyt on amatöörimäistä puuhasta. Otin aktihiilisuodattin. Jos ei tuo kielty tuossa. Lerpaks on mulla mennyt tuo peli. Pippeli. Eiku tuo tämä. Miksi tämä ei pysy tässä perkeleissä? Airflow olisi niinku... Mitenkä päästä tuonne? Tuonne koppaan päin. Noin päin. Mitenkä päin? Näin päin.
Airflow, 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 airflow. Tullaanpa nyt testattua tuo mikä tuo? Puhelimesta tuo editointi tuolla uudella ohjelmistolla. Eilen tein se editoinnin, tai viimeis kun tein, niin ihan semmosena niin kuin se on kuvattukin, niin perkele, että oli iso tiedostokoko, se valmis video, kun se renderöi sen valmiiksi, niin oliko se 50 kikkoa jumaleissa, niin 4 koolla ja ei sen pitempi video loppuus ollut. Renderöintihän kesti tietysti jonkun aikaa, mutta kyllä se nopeasti lattoo jumaleissa, niin tuo. Mitä sinne olisi mennyt? 20 minuuttia ehkä, kun se lataa sen tuo valokuitu sinne YouTubeen. Oli nopeeta tuo. Tämmöstä se pitäisi perkele elämä olla, että ne sujahtelisi vaan kaikki sinne niinku pitti. Siinäpä se ois. Air conditioner. Clean man glong glong clean. Daimler Chrysler. Niin mä en vaahikkaasti, mutta kyllä se sitten sitä YouTubesta jaahosta, kun sen sinne sai, niin minä jo luulin, että se perkele sitä rupeisi hyväksymään sinne, kun se sitä rupesi tekemään sitä omaa myklytystään sinne, niin se kesti sitten monta tuntia siellä, mutta en tiedä minkä laatuinen tuo nyt se loppujen lopuksi. Niin. Sen kun pisti sen proxy asetuksen sinne päälle, niin rupesi sekin editointi onnistumaan paljon näpäkämmin 4K tuolla sotkutilla. Mutta onhan se ihan aattamattomasti tehoton tuo kone tuohon 4K-hommaan ehkä, että niin kuin moni sanonut, että näytöohjaahan sillä jarruttaa varmasti ja niinhän se tekeekin. Ja kaikki muukin. Mutta ei tässä nyt varaa ole koneessa, kun Mersu syöpi kaikki rahat minut. Tai että mä nyt jäähän Mersuun yöksi varmaan. Taisikohan nukkua loma-aikaa yksi yö Mersussa. Ei oo tullut ikinä nukuttua. Haasto kaikki ihmiset makkoomaan yksi yö Mersussa. Ei tää ennen muodikasta olla tupehtuspiireissä, että on Mersuja. Metsämaniikki kerran Mersussa möi. Tämä on meidän huonompi osasten touhuja tämä Mersu. Joo, nyt lähettää, ei saa paljokkaan, niin laitamaan tuu paikalle. Mersu. Saisinko minä sen tuosta? Tuosta. On se mukavampi kyllä, kun se on tuolla ihan yläasennossa tuolla. Tuonne. Sitten tuonne. Sitten katse on siellä, kun se olisi nuo venytettyä tuolla. Ja kun mitenkä? Noin. Se on siellä. Se on nopea vaihto tuohon raitisilmasuorat. Kyllä huippuyksilö. Tuo sarvi pois tuolta. No tuosta tuonne ja meidän roskia.
Rännin piästäkin nyt väisi tullut syöksyn piästä. Syöksysiemenet. Kun saan puhistettua ne rännit jopa. Kahvikuppi vielä jäi tuonne. Kahvikuppi otettiin. Joo, eipä siinä. Tämmönen hupatusvilmi tähän päivään. Eikä se aina tarvis vilmiaaheet olla niin justis. Niin justis. Siellä on jonkun nappula kengästä vähän se ruohoa irronnut aika vanhakka. Eipä siinä, minä lähden videoeditointiin. Palataan tässä tuossa asiaan, kun tullaan asioita, vaikkei tulisikaan. Tykkää ja tillo ja kato vilmiä ja jäsenet saa liittyä ja saa tehdä mitä haluaa, ite kukki. Joo, palataan. Aiku hyvä.